Pohjessa. Tää on mun toka kerta. Mun tietääkseni ja mun muistaakseni. Joo. Mitä? No. Joo. Mutta siis kyllä. Ihana olla täällä. Jännitti aika paljon. Jotenkin mulla tänään oli ihan semmonen niinku sekava päivä, okei. Eilen alkoi kiertue. Ja on aika uskomaton fiilis. Tai silleen ihan crazyä vitsit, että kiertue on alkanut. Mutta ja... No voi, kiitos samoin. En tiedä kuka se huusi, mutta kiitos. Kertoo, joo. No mutta siis... Mennään seuraavaan biisiin ja muuten. Ja pyrin olemaan aina oma itteni ja rehellinen ja aito. Koska sitten, en mä tiedä, se on helpottanut aika paljon. Ja nyt mä oon tässä omana ittenäni ja menee aika hyvin, pakko mitä vaikka itsekin sanoa. Mutta niin, on ollut vaikeita hetkiä. Ja sit yksi päivä mä olin studiolla ja se oli semmoinen itkupäivä, että mä vaan itkin siellä mun tuottajalle Aleksandri Hulkolle ja mun ihanalle kirjoittajalle Sennille. Ja mä olin vaan, että ei, et vitsit, tää oli keväällä kun me tehtiin tää biisi ja mä olin ihan sitä, että vitsit, et mä en nauti tästä yhtään, mua oikeesti jännittää ja mua niinku, tai mä en tiedä haluuks mä tätä ja sitten jotenkin, no en mä tiedä. Sitten oli keikat tulossa kesällä ja festarit ja mut vaan niinku, ei nyt heitetty, mähän hyväksyin ne kaikki festarit ja näin, mut se, että silleen, no aika paljon, sanotaan, että liikaa on ehkä tapahtunut yhdessä vuodessa, niin sitten oli pakko kirjoittaa semmonen biisi kuin Tyttö kaikkea iltaisin ja se kertoo aika hyvin tästä vuodesta. Mut joo, mennään se seuraavaksi. Kaikki